Olet toiminut yhdistyksessäsi jo jonkun aikaa ja haluat vaikuttaa yhdistyksesi toimintaan. Olet kiinnostunut yhdistyksen hallituksen tai johtokunnan toiminnasta, joten asetut ehdolle vuosikokouksessa, jossa valitaan uudet hallituksen jäsenet. Jotta tulet valituksi, sinua pitää ehdottaa hallituksen jäseneksi ja ehdotusta pitää jonkun myös kannattaa. On hyvä valmistautua kokoukseen esimerkiksi keskustelemalla muiden jäsenten kanssa ja kertoa heille kiinnostuksestasi hallitustyöskentelyyn, jotta joku osaisi ehdottaa sinua ja myös puoltaa ehdotusta. Jos ehdokkaita on enemmän kuin hallituspaikkoja, valitaan uudet ja hallituksen jäsenet äänestämällä. Äänestyskäytäntöjä on useita, joihin kannattaa tutustua verkko-opiston kokouskäytännöt materiaalin avulla. Yhdistyksesi säännöissä mainitaan, mitä äänestystapaa sen toiminnassa käytetään. Valmistautuminen hallitustyöskentelyyn. Mikäli kaikki sujuu hyvin ja tulet valituksi hallitukseen, on viimeistään tässä vaiheessa hyvä tutustua tarkemmin yhdistyksesi perusasiakirjoihin, kuten sääntöihin, toimintakertomukseen, toimintasuunnitelmaan, talouteen, voimassa oleviin sopimuksiin ja kokoustekniikkaan. Säännöt ovat kuin käyttöohje ja talouden budjetti eli talousarvio rahaa vaativien päätösten perusta. Asiakirjoihin perehtyneenä ja valmistautuneena pystyt vaikuttamaan paremmin ja tuet osaltasi kokouksien sujuvaa etenemistä. Tietoa kokouskäytännöistä ja muustakin yhdistystoiminnasta löydät MSL:n verkko-opistosta. Hallitustyöskentelyn arkea. Puheenjohtajan valitsee yleensä, ellei säännöissä toisin mainita, vuosikokous, mutta muut tehtävät jaetaan uuden hallituksen ensimmäisessä kokouksessa, jota kutsutaan järjestäytymiskokoukseksi. Yhdistyksen säännöissä on kerrottu, missä tehtävissä olevilla henkilöillä on yhdistyksen nimenkirjoitusoikeus. Näistä henkilöistä täytyy aina tehdä maksullinen ilmoitus Patentti- ja rekisterihallitukseen. Kokouksessa päätetään, kuka ilmoituksen lähettää. Ilmoituksen tekemiseen tarvitaan nimenkirjoitusoikeutettujen henkilöiden henkilötunnus ja yhteystiedot. Hallitus kokoontuu vuoden mittaan tarpeen mukaan, yleensä puheenjohtajan koolle kutsumana. Hallitus edustaa yhdistystä, ideoi ja suunnittelee yhdistyksen tulevaisuutta, koordinoi toimintaa ja vastaa yhdistyksen toiminnan toteutumisesta ja taloudesta. Hallituksen tehtäviin kuuluu myös yhdistyslain määrittelemiä tehtäviä, kuten yhdistyksen sääntömääräisten kokousten valmistelu. Käytännössä tämä tarkoittaa yleensä ainakin talousarvion, tilinpäätöksen, toimintakertomuksen ja toimintasuunnitelman valmistelua. Hallitus siis päättää asioista. Päätöksentekokin vaatii osaamista. Muotoseikat on oltava kunnossa, muuten tehdään turhaa työtä. Hallituksen kokousten on oltava puheenjohtajan tai varapuheenjohtajan koolle kutsumia. Niissä on oltava esityslista, sääntöjen mukainen vähimmäismäärä hallituksen jäseniä osallistujina ja kokouksissa tehdyt päätökset pitää kirjata esimerkiksi muistioon. Muutoin kokouksessa päätetyt asiat eivät ole laillisia ja kyseessä on epävirallinen kokous. Usein hallituksen kokouksessa käsitellään kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Nämä ehdot voivat olla eriteltynä yhdistyksen säännöissä. Hallitus voi pitää myös puhelinkokouksia tai kierrättää päätettävän asian kirjallisesti kuitattavaksi. Sähköpostikirjeenvaihto on myös käyttökelpoinen tapa päättää kiireellisistä asioista, kun kokouksiin ei ole aikaa.